Junalla lähdetään Tampereelta. Ja seuraava paikkamme on Toijala. Hyvät matkustajat, saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Mikä se tämä tämmöinen on? En tiedä, onko se lapsi kausivettiä. Saako täällä tilata? Tuosta painaa niin smoothieta, kiitos. Mä otan tommosen donitsin. Mikä vika vanhoissa kunnon lätkissä on? No tää onko se, että sä menet ite hakemaan kun lätkin kanssa ne tuo. Mitä? Toistaako nää meidän reissuvideot vähän itseään? Aina kun me täällä käydään. Tässä on helppo pyssätä syömässä. Tommosta. Ja tommosta. Mitä täällä on? Mitä luulet? Nom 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 nom. Ja sitten tätä hyvää sausea. Joo. Eiköhän aleta syömään. Joo. Muumimyymälä. Pelkästään ihmisiä. Kaatteet. Joo. Nyt saadaan lähikuvaa laivasta. Kuvataan kuvaajaa. Saako muumilta halin? Moi moi! Muumi ei puhu mitään. Hienot animoidut taulut. Sitten vaan etsimään hyttiä, eiks niin? Hienot maisemat. Eli tää oli 11 kansi, missä me ollaan. Commodore 64 Class. Okei, ja sitten vielä pakollinen hyttivideo. Tämän näköinen hytti. Veski. Joo. Ja Jane kulkee tuolla mun selän takana ja on tuskissaan, että nyt pitäis lopettaa jo. Mut joo. Täällä ei ole ikkunaa. Ehkä se on tuossa taulun takana, en tiedä. Sinne jää viikinki. Oli. Thank you.
täytyy aina olla. Hienoja suklaatrasioita. Mitäs ne on? Mojito. Mojito. No, ne oli kyllä hienoja. Lehdessä oli tätä. Niin oli, se oli kapteeni. Ja sitten ne matkusi. Se oli muumeja. Ai ja sitten täällä on näitä, näistäkin on tullut nyt. Mikä se on? Basililainen, siellä on näitä. Hmm? Onko se nyt pet? Eikö näitä ole? Juku friend. Toi oli ihan hieno. Mitäs se on? Tämä on kookosta. Kookosta. Maistiaiset on parasta ikinä. Sano uudestaan. Niin, tämä on 29,90 tämä laatikko. Pitää vähän päälle Eurooppaa luoda. Se on ihan hyvä. Mitäs sinne päätyy? Upp! Golan. Joo. Mitäs tosta nyt? Fontaa se sitten on. Pikkupulloja mä niin tykkään. Ahaa. Etitään siis suolasnäksiä jotain pientä. Salmiakkia. Lemoncellolle terveisiä. Hmm. Metsmaasika maitsellinen piimasokolaati. Oi oi oi. Kyllä on tuli ja kiitos. No niin. Mitä Santo? Ei mitään. Ai se vaan tuli sieltä. Esiin. Hmm?